Broileria päätyy suomalaisten lautaselle joka viikko, mutta ostaessa tulee välillä syyllinen olo. Sitä miettii, että minkälaisissa oloissa tämäkin broileri on tehty. Suomessa broilerituotanto on keskittynyt länteen, jossa tiloja on 230. Mutta me ollaan nyt Lapualla. Tämä tässä on keskikokoinen tila, jonka 2 kasvattamoon mahtuu melkein 70 000 lintua. No tämähän on edellisestä erästä, niin totta kai on kuivapuhdistettu, pesty, desinfioitu ja sitten sen jälkeen esilämmitetty. Ja sitten on levitetty nämä turpeet tänne lattialle ja sitten tänne on nostettu tämä lämpötila, mikä täällä nyt on, eli 35 astetta. Pehkua on runsaasti, jotta lintujen jalanpohjat pysyisivät ehjinä ja puhtaina. No nehän tosiaan on tänä aamuna kuoriutunut tuolla hautamolla, eli ne on ihan uunituoreita. Varsinaista broilereiden jalostustyötä ei tehdä Suomessa, vaan tuotantopolven lintujen vanhempais- ja isovanhempaispolven linnut tuodaan maahan untuvikkoina Skotlannista, Ruotsista ja Tanskasta. Karanteenin jälkeen ne siirretään lihatalojen sopimustuottajien munittamoihin, joissa ovat kukot. Sieltä hyväksytyt munat toimitetaan hautamoon ja vasta kuoriutuneet kasvattamoon. Meillä on näillä tuotantobroilereilla jonkun verran terveyshaasteita siitä nopeasta kasvusta johtuen. Osa ontuu loppuvaiheessa. Vakavimmat muodot on pystytty linkittämään kipuun. Ja broilereilla jonkun verran esiintyy tällaista sydänverenkierto-ongelmaa. Tiloilla seurataan lintujen kasvua hyppyvaan avulla. No, tässä voi päivänkin aikana 1000 tipua käydä itsensä punnitsemassa. Saadun tiedon pohjalta rehumäärä pyritään mitoittamaan oikeaksi. Linnut saavat syödäkseen untuvikkorehua ja juodakseen puhdasta vettä. Toisin on monissa muissa maissa. Monessa Euroopan maassa, puhumattakaan sitten muista Euroopan ulkopuolisista maista, niin usein juomaveteen myös sitten lisätään mausteeksi antibiootteja, jotka saattavat mennä siellä juomaveden mukana rutiininomaisesti esimerkiksi ensimmäiset 3 päivää. Rehustus koostuu yli 80% kotimaisista viljoista, lähinnä vehnästä ja kaurasta. Ja sitten noin 15-18% siitä on soijarouhetta, sitten on rypsirouhetta, kivennäisiä, hivenaineita ja vitamiineja. Suomessa tuotanto on keskittynyt tautien torjuntaan. Esimerkiksi lintujen ollessa 3 viikon ikäisiä tilalla tehdään salmonella-testi. Jos se ei ole täysin puhdas, linnut eivät päädy teurastamolle. Aina tehdään kaikki parhaalla mahdollisella tavalla, ettei niin kuin mennä sieltä, mistä rima on matalin, mutta sitähän ei koskaan tiedä, että jos vaikka sitten se salmonella tuleekin jostain. Suomessa lintuja ei lääkitä antibiooteilla, rokoteta tai typistetä nokkaa. Sen sijaan näitä toteutetaan muun muassa Saksassa, Italiassa, Espanjassa ja Britanniassa. Kasvatusmenetelmissäkin on eroja. Monissa Euroopan maissa on yleisesti käytössä harvennusmenetelmä, joka muun muassa sallii teurastuksen eri aikoina. Suomessa kaikki linnut laitetaan kerralla kasvattamoon ja ne siirretään runsaan kuukauden kuluttua täysikasvuisena teurastamolle. Eli silloin minimoidaan se stressin määrä, mikä aiheutetaan linnuille. Samoin siinä minimoidaan se riski, että tuotaisi joku tauti tänne. Lintujen virikkeellisyydestä tällä tilalla on huolehdittu tarjoamalla linnuille orsia, naruja ja paperipalloja. Hygieniasyistä eri kävelytasoja ei ole otettu käyttöön. Me ollaan esimerkiksi tutkittu tämmöisten tasojen käyttöä broilereilla ja ne kyllä tykkää, että ne pääsivät valitsemaan jotain muutakin kuin pelkän sen pehkupohjan. Sillä oli myös positiivinen vaikutus muun muassa siihen, että miten paljon niistä ontui loppuvaiheessa. Täysikasvuisten broilerien keräämisessä käytetään edelleen jonkin verran ihmiskäsiä, vaikka tarjolla olisi robotti, jolla ei ole huonoja päiviä. Tosiaan salmonellanäytteet otettiin ja ne oli negatiiviset, eli salmonellaa ei ollut. Ja Suomessaan tutkitaan joka erästä salmonella ja se tutkitaan aina 2000 eri serotyyppiä. Ideaalimaailmassa teurastus tapahtuisi tilalla, jotta kuljetuksesta ei linnuille syntyisi stressiä. Teurastustalot pystyvät kuitenkin ylläpitämään korkeaa hygieniatasoa.
Broilereiden kuljetus teurastamolle on hyvinkin tiukkaan aikataulutettu ja sillä pyritään siihen, että kun lintu kerätään tilalta, niin se on mahdollisimman nopeasti täällä meidän prosessissa. Ensimmäinen vaihe on linnun tainnutus, jossa linnut tainnutetaan vähitellen hiilidioksidia lisäämällä hengitysilmaa. Ja tainnutuksen jälkeen tehdään viilto ja veren valutus. Atrian teurastamon läpi kulkee päivittäin runsaat 110 000 lintua. Jokainen lintu tarkastetaan 3 otteeseen. Ensin sisäänottotilanteessa, sitten höyhenten poistamisen yhteydessä ja lopuksi suolistuksen jälkeen. Evira on ylin valvoja sekä lihantarkastuksen että eläinsuojelun että sitten näiden eläintautien osalta. Eli tässä linjassa hylätään sitten sellaiset linnut, jotka ei ole elintarvikekelpoisia. Tiettyjä mittareita katsotaan näistä linnuista, joilla nähdään jo niitä olosuhteita tilalla. Eli lähinnä se on likaisuus tuolla radassa näkyy. Tämä palaute annetaan tuottajille ja se myös kerätään sitten viranomaistiedostoihin. Lihatalojen pakkausmerkinnöissä on eroavaisuuksia, mutta teurastus tehdään samalla tavalla. Toki voi aina mennä sitä katsoa, että jotain hyvää, mitä voisi muokata moderniin muotoon ja käyttää hyväksi. Et eihän se kaikki vanha ei ole huonoa, mutta toki minkälaiseen tehokkuuteen me pyritään tänä päivänä, niin ei voida lähteä siitä, että otetaan käyttöön ne menetelmät, mitä aikaisemmin koettu hyväksi. Moi Suvi! Mä löysin kuule sun kasvattamaa broileria kaupasta. Olisiko sulla jotain hyvää kanareseptiä kuule?